Siinä on ainakin kirves. Leadpipe. Perkele, mulla ei mahu. Täällä on näitä sahanteria. Perhana, kun himottais nää sahanteria. Sahanteria. Tuossa on maintenance roomi, missä on se... Concrete saw, mikä onkaan. Haluutko? En minä tarvi. Perkele, mä haluaisin niitä ilotulitteita, kun mä tiin, että täällä on. Niin täältä mennään. Fortune City. Mikähän se paikka sitten oli? No ei ainakaan tää. Noin niinku tulevaisuuden varalla. Joo. Että muistetaan sitten jatkossa. Seuraavalla kerralla, kun tehdään sama virhe, että... Kyllä mä nyt ainakin ihan perkeleesti otin pisteitä tästä. Selvä. Noin, tasan. Se on hyvä, että on tämmönen niinku eksakti. Eksakti... Ootko muuten nähnyt tulitteet? Häh? Ootko nähnyt tulitteet? En. Mennäänkö me jonnekin päin? Joo, mennään sinne. Nimittäin sinne jonnekin päin. Miten olisi tänne päin? Vaikka. Anytime you're ready. Joo. Päätit liekitellä siitä muutaman tyypin. Tiedä kerkeekö edes palla. No. Pachong. Sitten sinne. Royal City Plaza vai mikä. Tää on kyllä aika fail tää taas meidän tehtävien teko, mutta tota... No samapa tuo. No tässä se säädetään odotellessa sitä seuraavaa tehtävää. Eikö me mukaan voida tehdä sitä? Stakeoutti alkaa vasta... 3.53. 3 tuntia peliaikaa. Hajaantukaa! Nothing to see here, move along. Wow! Hauli. Tuo on hyvä, kun se olaan takkaan lyppi. Tossa on muutama. Da-da-da-da-da. En mä tiedä paljon tulee tappoja, mutta on niin verran kuitenkin. Siinähän ne numerot kulkee. No. Machete. Oho! Käytin dynamiitin, sun rupasi tyypi suuhun. No joo. No täällä on uusi dynamiitti. Siistii, koska mä haluaisin... Ja maintenance roomissa. Ah, push broom. No nii. Hunk of meatin tarvis. No, saisit nimittäin, jos heittäisit johonkin tommosen keskelle, niin jösses, miten paljon sais pojoja. Wow! Tuossa on ruuhkaa. No niin näyttää oleva. Varohanko mä... Taksi oli.
käyn vähän. Hei! Onks tää juise sun pohja? On. Älä vie sitä. Vein jo, mä luulen sen lähetään. Olisiko täällä Hunk of Meat? Haloo! Aha, se ei mene portista. Okay. Sivustasta oli tulossa aika reippaasti sakkia, mutta wow. Ei olla niin väliin. Tunti turpaan noille. Mitäs täällä muuten on? Ootko nähnyt vahvaria? En. Täällä ois Hunk of Meat. Niin on täälläkin. No nythän niitä on. Perkele. Kai sä nyt veit sen dynamiitin sieltä. Joo. Voi vittu. Siis saat sen multa tästä. Mutta hei, lupat, että heität sen johonkin ihan helvetin moisen härpäin. No siis tuolla toisella puolella oveessa oli aika hemmetisti porukkaa härväämässä, niin sinne mä sen ajattelin dumpata. Ei oo hirveesti, älä tohon laita. Kun ne on niinku lähtenyt kävelemään porru tätä pitkin. Onhan täällä nyt isompiakin tiheyksiä. No fair enough, sano sitten kun pitää laittaa se, mut me niinku esimerkiksi kasinoilla, kun on niitä ove-eessä ja sit vähän niinku siellä ensimmäisessä paikassa, kun aina lähetään sieltä pois, niin ove-eessä on ihan hullut. Torukat. Tossa. Dynamiit. Jaha, sä oot huomannut sähkökitara. Joo, löysin tuota random paikoista. Mihin meillä on menossa? Ei mitään hajua. Mennään vaikka kasinolla. No mennään vaikka kasinolla. Oikeastaan tietää minkä takia me roudaan jotain bensaa mukaan. Bensaa? Niin. En kyllä miekään. Anna mulle. Mä voin ottaa. Ota pois. No, inventaario koko ajan ihan täynnä. Niin on, sehän on ihan perinteistä. Ei, siinä on Bowie knife. Laita sen. Hei. Täällähän on niin... Joku ampuu. Niin ampuu. Pitäisikö, onkohan tuo sivutehtä? Se taitaa olla sivutehtä. Pitäisikö toi Diini pelastaa tai jotta? Uhuu! Metsi rakentaa ton electric chairin. Jos olisi vahvari, niin saisi tää ton super duperkin kitaran tehty. Mie taidan mennä nyt pelastamaan tuon yhden tyypin tuolta, jos mä pääsen ees aluksiin. Ai sä olit siinä. Tässähän mie. Voi hem. Aha, tuo hyvin lähellä meitsiä toi. kun mä en laavia. Kuulepas jätkä. Nyt nyrkkeillään jätkät kuule. Jaha, se löysit semmoset. Mä menen auttamaan tuota tyyppiä. Joo, tää muuttuu heti paremmaksi nää tota... nyrkkeilymät. Jos tuo palaa tuo jätkä, niin... Otetaan siihen. Ja
Pystyköhän tällä tekee pohjassa tapahtuu. Jehei, inventory increased. Vieläkö se tyyppi tarvii jeesi? Joo. Tai siis sille pitäis varmaan mennä juttele. No, käypä sijoitossa. Wow! No, let's move it. Tähän viemässä tuojen. Samikin sai vähän peepet. Joo. Mä pääsin niinku neloslevelin puoliväliin asti. 14 leveli, siis. Tää Dini on sitten vähän persistä, että tota, sitä pitää auttaa. Pidetään mielessä. Dini, älä lähde seilaan, se on vasta tulossa tätä aukeen halki. No, jos se nyt yhtään sua lohduttaa, niin mä yritän kyllä etsiä itselleni jonkun jotain kättä pidempää tässä parhaillaan. Meillä on muuten ongelmia Diinin kanssa, koska tota, ei mullakaan ole mitään oikein. Mennään sit purilaispaikan halkin, ainakin on syömistä. Täällä on purilaispaikan hyllyllä tota chainsaw. Mähän silloin viimeksi sanoin, siis se on just sille, että ilmeisesti liha on silleen miehekkäästi hoidettu siellä. Kaiketi. Chef knife. Se chef knife on hauska. Itse asiassa ripsithan vielä varmaan, kai sä otit ripsit tasku. En itse asiassa. Siitä saa hulluna sitä tota energiaa. Älä mene sinne yläkertaan, kun se tyyppi seuraa sua. Vittu, sillä kestää pitkä aika. Kyllä tiedän, minkä takia se sinun saa, että sä kävet sen vähän kanssa. Anywho, mennäänhän nyt tänne oikeeseen suuntaan. Minua ko rupes ampumaan? Pentteli. Hetkinen, eikäs mun moottorosaha jäi. Royal Plus Plus. Tänne tuot se tyny. Tänne ovelle. Tuolla on kukkuna sakki. Missä sä no. Vaikut? Katot sä vähän tän tyypin perään sitten? En, koska mitä vähemmän me riehutaa sen luona yleensä, niin sitä vähemmän sillä on ongelmia. Mitä tänne ovelle niinkö? Sinne viskat sen sinne ihan ovelle. Eikös siinä oo ihan jonnin verran tuota porukka? On siinä aikamoinen mytty. Ei tommoista myttyä olisi kerennyt tulla, kun se räjähtää sun nopeesti. 41. Paljonko sait per lärvi? En kerennyt katsoa. Sitä ei oo niin verran. No. Sen verran, että melkein niinku, kun mä pääsin sillä sähkötuolilla levelin 14 puoleen väliin, niin tolla mä sitten pääsin melkein levelille 15. Minnäs jätkät on. Aina on menossa sun luoksi.